Tervehdys. Olen Seppo Sonkeri, perussuomalainen ja ehdokkaana ensi kevään eduskuntavaaleissa Uudellamaalla. Olen entinen voimistelun opettaja eli liikunnanopettaja ja nykyinen oppilaanohjauksen lehtori. Uskon, että pystyn hoitamaan ja vaikuttamaan sekä nuorten että vanhojen asioihin, koska olen niiden kanssa aika paljon tässä elämäni aikana päässyt toimimaan. Perussuomalaisten peruspolitiikka on jo niin hyvää, että siihen ei tässä yhteydessä tarvitse kovinkaan paljon puuttua, mutta kuitenkin haluan sanoa sen, että kaikki peruspalvelut terveydenhoitoon ja muihin tällaisiin koko kansan kuntoon vaikuttaviin asioihin olisi hoidettava. Olen harrastanut paljon erilaisia liikuntaan liittyviä asioita ja myöskin vapaaehtoisen maanpuolustukseen. Ja nämä ovat myöskin sellaisia asioita, jotka aion myöskin pitää tulevissa politiikkaan liittyvissä esityksissäni esillä. Toivon teidän kaikkien osallistuvan ensi kevään eduskuntavaaleihin. Kiitos.